pilaan varmaan kaikki videot, kun mä keksin, että tässä on zoomi. Se on vissi digitaalinen. Luultavasti. Pitäis nousta siihen kannon päälle. Se on kanto nyt se appari etupyörä edessä. Ei tuu siitä. Peruuta ja vielä yksi uusi ajolini. Mut mitä muuta tossa voi tehdä, kun mistä niin kuin äsken lähettiin se, että vaan se etupyörä oli tossa ton kiven päällä. Eikö se niinku kaikista järkevintä ajaa niinku renkaalla ton kiven päältä? Eihän sitä niinku... Eihän sitä... Täytyy mennä, joo. Sitä vaan kivien yli, niin... Niin. Tuolle kai voi kiertää, mutta... Niin. Tai sekin ottaa murikka koko tuolla puolella. Nyt siitä. Suoraan vaan. Tuossa tuo korikin niin korkealla, ettei se niinku tipahtanut senkään niinku päälle silleen.